jotka syytä sitten olla kuuloja. Varmasti ne huoltojoukot seuraavat tätä naisten tapahtumaa ja sitten tuo viesti tavallaan välittyy vähän helpompana jo huoltaakseen kärppääville miehille. Markku, ootko sä? Johannes, me ollaan synnyt uudestaan sardiineina. Milloin kun oho, nyt käännetään taas. Juu. Aika nopea temposta meno. Taas mennään. Juu, mitä sun piti sanoa? Mä unohdin, kun tässä koko ajan tekemistä pysyy parven mukana. No niin joo. Joo, silloin ihmisenä ollessa tein muuten aika monta kertaa uuden vuoden lupauksia, et liiku enemmän, mutta aina se jäi. Kaiken voi korvata, paitsi elämän. Elä se. Pohjola-vakuutus. Elämää. Oikein hyvää sunnuntai-aamupäivää ja tervetuloa Viestiliigaa seuraamaan tänne Lahteen. Viestiliiga yhteistyössä Pohjola-vakuutuksen kanssa on todellakin rantautunut Lahteen vieressäni tämän sprinttiviestin asiantuntijamme, Lahden suunnisteen toiminnanjohtaja Petteri Huikko. Mitkä fiilikset? No, erittäin hyvät fiilikset. Ensinnäkin kiitokset kutsusta, että pääsin tänne, mutta aika lailla hirvittää, että tuossa on kuitenkin kaksi Jukola-voittajaa ollut taustalla niin kuin ensimmäisessä osakilpailusta. Saa nähdä, miten selvitä. Kyllä sä, Petteri, tulet selviämään erinomaisesti. Se on meitä jännittää, että miten tulevat sitten kilpailijat selviämään sprinttihaasteista tänä koronavuonna, kun sprinttiä ei hirmuisesti ole käyty kilpailemassa. Toki tänä kuluvana viikonloppunakin tuplasprinttiä niin Espoossa kuin Oulussakin kisaillaan, ja SM-sprintti odottaa parin viikon päästä. Nyt, Petteri, täällä Launeen perhepuiston äärellä ollaan. Minkälainen maastoalue tai katualue nyt kilpailijoita odottaa? No, aika upea, että tässä on niinku kaikkea, toi hieno puistoalue, sitten tulee rytmittävää suunnistusta, niin kuin ratamestarit on tehnyt erittäin niinku rytmittävät radat, ja siellä pitää niinku osata hiljentää oikeassa paikoissa, ja mä oon odottanut vesikielä tätä, tää on hieno kisa. Ja nyt kun on sprinttiviesti, kaksi naisisin, kaksi miehisin joukkueen, kumpainenkin juoksee kaksi osuutta. Ja kun tämä on kauden ainoa sprinttiviesti, niin ollaan tässä hieman hypätelty, että tämähän on hieman epävirallinen SM-kisa. Ja miehet itse asiassa ennen tässä naisten kilpailua viedään karanteeniin, eli he eivät pääse kisaa seuraamaan. Minkälaiset kokonaisuudet, kun katsot nyt naisten kisaa, kun mennään eteenpäin, niin odotat, siellä on mielenkiintoisia parivaljakoita. Kyllä, ja nyt jos tästä varmaan heitit kyssäri, että ketä mä nostasin sieltä, niin kyllä mun paperissa KV:n ykkönen, eli Johanna Hulkkonen, Karolina Ukskoski, on oma ennakkosuosikki. Ja sitten Pyrintö, HS. Rastikartu on ehkä vähän kysymysmerkki, mutta katsotaan, tiukka kisa tulee. Mutta yleensä me ollaan oltu väärässä, tai sä ainakin oot ollut. Se on totta, meidän veikkauksiin ei kannata hirveästi luottaa. Lähdetekää te, hyvä yleisö, nyt veikkaamaan siellä nopeasti. Kuka vie, kuka vikisee, kun tämän kauden ainoa sprinttiviesti naisille lähtee liikkeelle alle 20 minuutin kuluttua. Ovatko ne nuo Petterin luettelematta joukkueet siellä kärjessä, vai tuleeko joku takavasemmasta ja yllättää? Tervetuloa seuraamaan Viestiliigaa Lahdesta. We'll be right back.
Mistäköhän johtuu, että joulupukkikin jaksaa painaa vuodesta toiseen? Ehkä se johtuu siitä, että Santasportille on helppo tulla, treenaamaan ja oppimaan. Santasport on kansainvälinen hyvinvoinnin keskus ja intohimo on yhteinen kielemme. Ounasvaara on kotimme revontulten ja yöttömän yön auringon alla. Emme kuitenkaan ole metsässä, vaan eläväisen kaupungin ja arktisen eksotiikan risteyksessä. Ja itse asiassa, kun olet meillä, olet juuri silloin maailman keskipisteessä. Olemme mukana ihmisten elämässä vauvasta vaariin ja liikumme yhdessä kohti huippua ympäri vuoden. Luottamus ja sinnikkyys ovat osa meitä. Teemme asiat loppuun asti positiivisella asenteella, joka tarttuu. Intohimon tunnistaa siitä, että pienistä yksityiskohdista tulee todella merkityksellisiä. Meidän intohimamme tuntee, kuulee ja näkee. Se peilautuu silmistä. Asiakkaiden ja meidän. Me kehitämme ja kehitymme, sillä kukaan ei synny ammattilaiseksi. Haluamme olla luottamuksen arvoisia ja sitoudumme kaikkeen, mitä teemme. Sillä tavoitteemme on, että Santasport on Pohjois-Euroopan monipuolisin liikunnan, urheilun ja hyvinvointipalvelujen keskittymä. Yksin pääsee ehkä lujempaa, mutta yhdessä pääsee pidemmälle. Annoitko sinä kaikkesi tänään? Niin me kysymme itseltämme jokaisen päivän päätteeksi. Osaava on viestintäjärjestelmäpalvelu, joka tarjoaa kustannustehokkaan ja luotettavan välineen viestintään. Keskeisiä ominaisuuksia ovat hälytysten aktivointi, ryhmäpuhelut, tekstiviestit, pop-up-hälytykset, sähköpostin massajakelu, integraatiot ulkoisiin järjestelmiin ja tilannekuvan ylläpitäminen. Oppilaitoksessa on palohälytys, josta tieto välittyy automaattisesti infonäyttöihin, henkilökunnan tietokoneille ja puhelimiin sekä opiskelijoiden puhelimiin. Oppilaitoksen turva- ja kriisihenkilöstö saa tiedon heti. Sosiaalityöntekijä lähettää hälytyksen henkilöstölle omalta tietokoneelta, kun asiakas käyttäytyy uhkaavasti. Työkaverit tulevat nopeasti paikalle ja uhkaava tilanne saadaan hallintaan. Hälytys välittyy tarvittaessa myös vartioimisliikkeelle, jolloin saadaan vartija paikalle. Yksin työskentelevä trukkikuski tekee hälytyksen rannekkeesta tehdasalueella ja kertoo tapaturmasta sekä saa apua paikalle. Samanaikaisesti tiedot tapahtumasta välittyvät eri tahoille automaattisesti. Yrityksen johtoryhmän jäsen joutuu vakavaan auto-onnettomuuteen ulkomaan työmatkalla. Toimitusjohtaja saa tiedon tapahtumasta ja kutsuu yrityksen kriisiryhmän välittömästi koolle Osaavan avulla. Osaava on helppo ottaa käyttöön, sillä investointeja laitteisiin ei tarvita. Urheilun ja vapaa-ajan keskus Rovaniemen Ounasvaaralla. Sportisti parempi kohde. Santasport.fi. Jyri Paasonen Osaavasta. Osaava on tälle kaudelle lähtenyt tuohon GPS:n pääyhteistyökumppaniksi. Mikä sai teillä niinku kiinnostuksen tähän viestiliigaan ja sitten nimenomaan tuohon GPS-yhteistyökumppanuuteen? Joo, hyvää huomenta ja tosissaan mukava olla tässä kumppanina teillä ja viestintäjärjestelmäpalvelu ohjelmistoyritys ollaan ja meillä useampi henkilökin suunnistusta harrastaa, niin sit sitä kautta lähdettiin mukaan tähän hienoon tapahtumaan. Että ollaan niin sanotusti Osaavan kotikentällä näin ihan Lahdessa, mutta ilmeisesti tämä GPS on myös Osaavan kotikenttää. No kyllä se näin on. Et tietysti nyt kiva, kun tänään ollaan tässä meidän takapihalla niin sanotusti. Ja tietysti yksi meidän viestintäjärjestelmäpalvelussa tärkeä osa tämä turvallisuusviestintä. Ja siinä tietysti paikkatiedot ja nämä hälytykset on semmoinen tärkeä osa sitä turvallisuutta. Tuossa puhuttiin ennen lähetystä vähän siitä, että Osaavalla voisi olla myös pientä kiinnostusta mahdollisesti suunnistukseen laajemminkin osallistumaan. Olisiko se tuo 22 Jukola sitten, mihin teiltä myös joukkue nähdään? No kyllä tässä meillä muutama kaveri tuolla kuntorasteella käy ja itsekin tulee käytyä. Ja tietysti se on hyvä, että tuo Osaava aina mukana, niin löytää aina takaisin sitten työhommiin. Ja olisi sanonut meidän koodareillekin hyvä saada niitä tuonne mettään enemmän liikkumaan, että me voisi semmoisen haasteen meidän porukalle laittaa tuolla. Että
tämä menee selvästi tämmöisenä hyöty- tai työkykyliikunnan haasteena. Mukava saada teitä tänne mukaan ja ruvetaan seuraavaksi tuota kilpailua seuraamaan. Toivotan hauskoja hetkiä tänään Viestiliigan parissa. Kiitoksia. Lahdessa ollaan, vieressäni Petteri Huikko. Petteri, nyt ollaan jännän äärellä. Todellakin, ja just tuossa sanoit, että tästä tulee todella hieno. Siellä on hieno joukko naisia veryttelemässä lämmittelyalueella. Kohta pääsevät tuonne lähtöpaikalle. Kaikki alkaa olla, ja täällä on naiset valmiina. 131 numerolla. Siinä oli Katja Lahtinen Helsingin suunnistajien kolmosjoukkueesta liikkeellä. KV Johanna Hulkkonen. Meillä on kyllä hyvän kokoinen ryhmä naisia, kaiken kaikkiaan reilu 30 joukkuetta. Kyllä. Siis, ja niin kuin kovatasoisia joukkueita, että tuossa niin kuin, siellä on tosi hyviä parivaliokoita löydetty. Näin on, ja tämähän on kauden ensimmäinen ja ainoa sprinttiviesti tälle kautta, joten me ollaan tässä leikkisesti sanottu, että epävirallinen SM-viesti, joka juostaa nyt siis kaksi henkisin joukkueen, tarkoittaen sitä, että ensimmäisen ja kolmannen juoksen osuuden juoksee sama juoksija ja toisen ja neljännen osuuden sitten sama juoksija. Ja tämä toki antaa sitten ratamestarille hieman semmoista purtavaa, että miten tämä tehdään, kun juoksija sinne maastoalueelle toisenkin kerran menee. Niin, se antaa mahdollisuuksia, mutta varmasti myös niitä haasteita, että kuinka millä tavalla niin kuin pystyy pyörittämään, koska sitten lähdetään kolmannelle osuudelle, niin millä tavalla pyörittää niitä. Näin on, ratamestarinahan on Niskasen Teemu, sinulle tuttu mies, seurakaveri, niin mitäs terveisiä Teemu on lähettänyt? Ootas, mä katson tuosta lapulta, mitä se Teemu mun käski sanoo. Ei vaan, siis, no se on niin kuin tuossa jo alkubriefissä totesin, että rytmittäminen on niin kuin se tärkeä juttu. Niin kuin aina, toki kliseisesti sanottuna, mutta se, että tekoaitoja löytyy,
ne tuo yhden oman elementin tähän. Ja hajontoja Teemu ei ole kyllä säästellyt, sanotaanko näin. Näin varmasti on, ja tässä on. Ja tässä kun meillä on lähtöön se 5 minuuttia aikaa, niin tässä voitaisiin hieman katsoa vähän näitä joukkueita, ketä on lähdössä. SK Pohjantähti, hän johtaa Viestiliigaa 2 ensimmäisen osakilpailun jälkeen. Klaaniviesti 2 Medilaserissa, sitten voitto, Kirsi Nurmi, Sari Anttonen duo liikkeellä. Kyllä on kova kaksikko siihen alkuun. Joo, täytyy pyytää pahoittelut tuossa, että Pohjantähden unohdin mainita tuossa alussa, että kyllä kova joukko. Helsingin suunnistajien Milla Mattila ja Noora Hyyrynen. Noora, varsinainen pikakiitäjä Kalevan kisoissa 4/5. Se kertoo, että tossu liikköntä, että niin kun, siinä on mielenkiintoinen kaksikko myös, kuuluu semmoisen, ehkä semmoisen haastajaryhmään. On omissa papereissa myös, siellä top 5. JRV, eli Jämsän retkiveikot. Heitä on hieman kaipailtu tänne viivalle nyt tämän alkukauden osalta, ja nyt sitten Mikaela Karjalainen ja Merja Mersu Rantanen, kaksikko nuoruutta ja kokemusta. Se on tuolla niin kuin merkattuna villiin korttiin, että kyllä odotan paljon tältä jengiltä. Mikaela sanoi tuossa, että hän on käynyt pikkutyttönä useaan kertaan leikkimässä tuossa leikkipuistossa, että mä sanoin, että niin, toivottavasti meno ei ole kuin polkuautolla polkemista tänään, ja Mikaela nauroi, että no katsotaan mitä tulee, mutta tässä sinun ykkössuosikkijoukkueesi Johanna Hulkkonen, Karolina Uskoski, KV1. Kyllä. Nyt valuu niin nopeasti pelaajakorttia oite, mutta kolme, ei me kerkeä sanoa, mutta joo, siis kyllä tämä on mun niin kuin ykkösuosikki tähän, että Johanna on hyvässä kunnossa, ja Karo itse tuli tuossa majailemaan meille ja huoku semmoista itseluottamusta. Kyllä, ja siellä komea naisten ryhmittymä on siinä Pohjantähti. Kuten todettiin, Kirsi Nurmi aloittaa, ja määrätietoinen on katse. Sari Anttonen, sitten KV, ja vielä keskittyneempi on kyllä Johanna Hulkkosen katse. Johanna veti räväköitä avausvetoja vierellä. Tasaisesti kauden aloittanut Paimio Rasti, Iina Westerlund, Evelina Hirvonen, kaksikko. Takana näkyy myös Anttolan, Sari Nurmela, Henna-Riikka Haikonen, ja sinne muuten Varkas IF:ää ei pidä unohtaa, kun tullaan viereen, ja Rastikarhut, Mira Kaskinen, Elli Peltomäki, kaksikko. Rastikarhut voitti Tampereella 2 vuotta sitten sprinttiviestin, ja todellakin takana 108, Varkas IF, Ami Nymalm, Aleksandra Enlund, kakkosrivistä. Ja siinä Kalevan Rastin, Siiri Silvonen, Veera Laaksoviita, nuori kaksikko siinä liikkeellä. Eli kyllähän tässä on nyt, että nuoret pääsee erityisesti tässä. Maastoviesteihin ehkä nuorilla on haasteita tulla, mutta nyt vielä nuorempia miehissä tullaan muuten palaamaan tähän vielä paremmin. Että Kyllä on niin kuin, joo, miehissä siellä. Sitten palataan siihen siinä vaiheessa, mutta on jo nuoria on. Ja myös nostan tuosta omaan seuran Lahden suunnistajat 37, niin sielläkin on nuoret Annina Taipale, Maiju Lehtonen viivalla. Kyllä, siinä on Anttolan urheilut, kuten todettiin, Sari Nurmela avaa ja Riikka Haikonen. Vieressä oli Helsingin suunnistajien Milla Mattila, ja kuten todettiin tuossa kortillakin, Noora Hyyrynen. Sitten Ami Nymalm on keskittyneen näköinen. Aleksandra Enlund, molemmat juoksivat eilen Espoossa tuplasprinttiä. Ja Aleksandra oli silloin iltapäivän kisassa 2. ja Tampereen pyrintö. Milla Hirvonen, Venla Harju. Siinä on tullut muutos. Lotta Karholan piti olla juoksemassa, mutta nyt on Milla jälleen hypännyt kovaan paikkaan, ja Venla sitten kakkososuudella. Vieressä on Angelmin ankkureiden Sara Elisa Ruokonen ja Emily Kemp, vasta kihlautunut kanadalaisjuoksija Tari sitten. Niin. No niin, noppi tieto. Onnittelut sinne. Pongasin tuosta, että olivat olleet Andersin kanssa Lapissa vaeltamassa, ja mies oli mennyt polvilleen. Mikäs sen parempaa? Näin on. 20. Mutta nyt elämme jänniä hetkiä. Kari Käyhkö kenttäkuuluttajana, lahtelainen, legendaarinen ääni, kertoo 20 sekuntia, 10 sekuntia, ja naiset laittavat omat kellot käyntiin ja katso tätä. Nyt ihan omatkin ihokarvat nousevat pystyyn, kun lähtee naiset liikkeelle hurjaa vauhtia siitä. Mikaela Karjalainen, Jämsän retkiveikkojen nainen, katsoo siinä tarkasti, missä mennään. Naiset kääntävät, ja K-piste ohitettu. Tämän kilpailun pääyhteistyökumppanin No Namein kaaren alta mennään.
Ja hieman naiset siitä lähtevät. Vasen oikee, vasen oikee. Ratamestari tehnyt tähän. Mutta miten käy? Mennäänkö? Tämä on tätä sprinttisuunnistuksen jännittävyyttä, että kun K-pisteellä pitäisi tehdä ja kaveri lähteekin vasemmalle, kun itse olet mennyt oikealle, ja sitten luotatko itseesi? Kyllä, kyllä siinä. Ihan niin kuin sitten kaarettaisiin kuitenkin tuosta nyt. Joo, siinä haettiin vaan tuommoista pientä niin sanottua mikrovalintaa tuossa. Mutta joo, heti huomattiin, että kiire meinasi tulla osalla. Kiire meinaa tulla osalla, ja tuossa Merja Rantanenkin totesi, että kun ei hän ole juossut sprinttiä koko kesänä. Että toiset on sentään harjoitellut, mutta ei hän, että osaakohan hän enää. No se tullaan tänään näkemään sitten, kun Merja pääsee mukaan, ja siellä naiset menevät puistikkoa, Launeen perhepuistoa, ristiin rastiin, ja mielenkiintoista. On kyllä upeita kuvaa, että vissiin drone on nyt ekaa kertaa kyllä näissä hommissa. Kyllä nyt on drone saatu lentämään, ja tässä on olosuhteet erinomaista. Ei ole ihan ensimmäistä kertaa, mutta kyllä nyt tälle kaudelle saatiin drone ilmoihin ensimmäistä kertaa, ja tästä naiset sitten kaartavat, ja ensimmäinen väliaikapiste meillä on sitten tuolla noin 5 minuutin kohdalla, ja tässä mennään Johanna Hulkkosen johdolla sitten, ja Ami Nyman heti Parka CF-värit kakkosena, Mikaela Karjalainen kolmantena, sitten Kalevan Rastin Siiri Silvennoinen, pitkän huskea nuorinainen. Siinä on Rastikarhut ja Lynx vielä mukana tässä Jasmina Rantala ja sitten muutaman metrin rako, mutta koko lailla naiset pitkässä komeassa rivissä. Joo, mutta kyllä tuossa niinku huomaa, että siellä rupeaa kuitenkin letka niinku venymään aika pitkäksi, että kyllähän niinku fysiikka on tämä fyysistä touhua myös, että kyllä tuossa nyt niinku pidetään ihan hyvää vauhtia. Ja Mikaela Miksu Karjalaisella oli aika ahnasta tuo meno, että kyllä. Hienoa nähdä. Ja tässä nähdään tämä naisten kilpailun avaus ja todellakin kaikki mieskilpailijathan tänään ovat tuolla karanteenissa. GPS-seurannan meille tarjoaa osaava palvelut ja tässä nähdään, että naisille alku on putki. Kyllä, putki ja toi nyt selittää toi alussa toi, niin kun, et miksi osa meinas lähteä kiertämään tuolta niin kun etelän kautta tota perhepuistoaluetta, mutta sieltä sitten tuleekin iso kierto tuonne tieylitykseen. Näin on ja sitten ollaan täällä piha-alueella ja katsotaan, että mistä sinne ykkösrastille mennään. Ja sitten nähdään tämä leimaus tällä kertaa ja nythän on käynnissä tämä Emit Tag-leimaus. Eli nyt kaikilla naisilla on ranteessaan tuollainen vähän kuin kello, sitä voisi kuvailla. Pieni Emitin tagi ja siitä pitää katsoa, että se vilkkuu, niin silloin leima rekisteröityy. Ja täällä menee kärkikaksikko, Parka CF, Jämsän retkiveikot ja nyt ollaan semmoisella alueella, täällä pitää vähän pujahdella ja puikkelehtia. Joo, tultiin tuosta Launeen rukoushuoneen kulmalta ja siitä käydään poimimassa lippuja. Joo, siellä Amu Nymal pitää vauhti. Ja KV taisi pujahtaa toiseen suuntaan. Kyllä, eli siinä oli hieman otettu erilaista reitinvalintaa tuonne kakkosrastille, eli mitä kautta tullaan, ja kyllä siinä pieni ero on nyt tullut, mutta hyvin tasaisena, ja sitten tullaan tänne hajonta-alueelle, ja tässä sitten vähän erotellaan naisia, ja katsotaan, että miten mennään, ja Nymalm, Kaskinen, ja sitten Karjalainen, Parka CF, Rastikarhut, Jämsän retkiveikot, trio tässä meille näyttää mallia. Tarkkana pitää olla, vaikka usein menetään, että sprinttisuunnistuksessa ei muuta kuin tuosta noin kulmasta kulmaan, mutta kyllä se vauhti sitten lisää haastetta. Kyllä, kyllä. Koko ajan pitää olla niin kuin passata se suunnistusvauhti siinä lynksillä. Siinä nähdään juuri Jasmina Rantala, että mistäs mulle, että hetkon ennen minun rastini ei ole tuossa, vaan pitää olla ja tarkkuutta pitää ottaa. Ami Nyman erittäin varmasti menee siinä ja nyt menee naista ristiin ja rastiin. Joo, tässä tultiin tähän hajonta. Joo, nyt näkyy kamerassa kuvassa tuo D ja E, eli siinä Jasmina meinasi mennä tuonne E:lle, vaikka olikin sitten D. Kyllä, ja sitten mennään, nähdään tuo syy, että mistä mennään ristiin rastiin.
Ja täällä ollaan ensimmäisellä TV-rastilla. Pajulahti, sitä isännöi urheiluopisto, Olympic Training Center tässä aivan Lahden kupeessa. Ja siinähän itse asiassa mainoksessa meni Juha Sorvisto kiisi kovaa vauhtia eteenpäin. Juha on siellä se piinaaja. Kyllä, testipiinaaja. Se on testipiinaaja, on se muutenkin piinaaja. Kyllä, ja sieltä tulee kärki. Parkas IF, Ami Nymalm, Rasti Karhut, Mira Kaskinen, Mikaela Karjalainen, Jämsän retkiveikot, siinä on Helsingin suunnistajat, ja nyt katsotaan ensimmäinen osuus, ensimmäinen väliaikapiste. Biffenin HS4 oli siinä ja Kalevarasti ykkönen. Siinä on Nurmi, Pohjan tähti. Kyllä, mennään ja nyt katsotaan Lahden suunnistajatkin hienosti, 15 sekuntia eroa siinä. Tulee porukka ja nyt mennään vauhdilla tästä ohitse, että heilahtaa. Biffen, Rastikarhut, Jämsän retkiveikot, Helsingin suunnistajat, Kalevan Rasti aivan rytmissä. Ja sitten tehdään muuten erilaisia reitin valintoja tässä vaiheessa. Joo, ja näyttäisi tuon hännän perusteella, että siitä oli aluksi oltiin lähdössä aika suoraviivaisesti tuon Kullankukkulan niin kuin vinottain tuonne kohti G ja F rasteja, mutta sitten käännettiin kuitenkin tuonne tielle. Kyllä, ja nyt mielenkiintoinen oli tuo Ami Nymalmin reitin valinta. Hän oli ainoana todella isolla kierrolla tuolla, kun täällä mennään naisten mukana, ja saamme sitten seuraavassa vaiheessa tietoa siitä, että mihin mennään. Tiukkana saa naisten. Mikaela Karjalainenkin siihen pysähtyy, että hetkonen, vasen oikein, siihen tulee Milla Hirvonen ja Tampereen Pyrintö, ja nyt katsotaan, että mihin pitää pujauttaa, ja nyt pusketaan sitten vähän puskan puolella, eli tämmöistäkin tästä löytyy. Joo, kyllä toi niinku ratamestarin mukaan toi on se optimisen, vaan nyt toteutettiin pikkusen heikosti, ettei ihan ollut tarkkana siinä. Mutta toi on toi Biffenin valinta nyt mielenkiintoinen nähdä, että en tiedä pääseekö letkoihin mukaan. Se on mielenkiintoinen, eli tuolta todellakin Ami Nymalm kiertää kokonaan tuo Kukkula, ilmeisesti tuonne G-hajonalle on menossa, mutta aika rajun kierron Ami tuossa tekee, ja nyt vielä jos hän kiertää tuossa merkityn alueen, niin mielenkiintoinen nähdä, miten sieltä mennään ympäri, ja kyllä tässä naiset aika komeasti levähtävät nyt tähän asutusalueelle tultaessa. Joo, en olisi odottanut, että tuossa niin tapahtuu, mutta tuossa on just se, että kaksi rastia, kaksi eri hajontaa, että jos et sä ota sitä omaa valintaa ja lähdet vähän, niin sä jäät sinä sen 10 sekkaa sitten. Kyllä, mennään edelleen Rastikarhojen, Kalevan Rastin, Pohjan tähden johdolla siellä, ja nyt katsotaan kuinka kauas tuossa sitten Ami Nymalm ja Biffen tuolla reitinvalinnaltaan putoaa. Täällä mennään Espoon suunta siinä, ja ryhmä on hyvinkin tasassa, ja kyllä tässä vaan on todettava, että kyllä se vauhti ja ne ratkaisut, todella nopeat ratkaisut on niitä, jotka tässä tulee korostumaan tämän 40 minuuttisen aikana, eli kun katsotaan, että osuudet ovat naisilla semmoista 11 minuuttia, niin kyllä siinä pitää vaan olla herkällä. Ja sitten mielenkiintoista nähdä, kun naiset tulevat toista kertaa. Joo, sitten se rupeaa se fyysinen rasitio näkymään, mutta tämä on niin kuin paha alue, tämä Marolan aseman taustan seutu, että siinä on buildingia ja taloa sen verran samannäköistä, että siinä pitää oikeasti olla todella tarkkana. Mutta siinä mennään nyt aika letkassa, katsotaan hajoaako kohta. Kyllä, tässä nähdään, eli nyt mennään, ja siinä nähdään Rastikarhut, Mira Kaskinen, Siri Silvennoinen sitten lähestyvät myös jo TV2. Ja sitten ollaan jo Lumonite, toinen kisan rasti isännistä, ja täällä ollaan, ja kyllä naiset kovaa vauhtia pitävät. Ollaan nyt 9 minuuttia, 9,5 minuuttia olla, ja Siiri Silvennoinen ja Kalevan Rasti on kärjessä, ja Rastikarhujen Mira Kaskinen tulee sieltä takaa vasemmalta, tai takaa oikealta oikeastaan. Kyllä, mutta Siiri vetää hienosti. Tämä on mulle täys yllätys. Täytyy myöntää, mutta en mä mikään sprinttimaisteri olekaan, vaikka täällä se istuskeli. KV Johanna Hulkkonen heti siinä SK Pohjan tähden Kirsi Nurmen jälkeen. Lynxin Jasmina Rantala vetää sitten tätä ryhmää, jossa myös Lahden suunnistaja Annina Taipale, Milla Mattila Helsingin suunnistajat siinä, Tampereen Pyrintö, Kuopion suunnistajat, Paimon Rasti, Jämsän retkiveikot, Espoon suunta. Tässä tämä ryhmä tulee.
Siinä on parka siihen. Oli kakkonen. Siinä tulee piffejä todellakin. Nyt on eroa 33 sekuntia siitä tuli tuohon eroa tähän paikkaan. Ja nyt ollaan jo viimeisellä rastilla, kun todella vauhdikkaasti tullaan Asikkalan kunnan yhteistyökumppani me tullaan. Ja Mira Kaskinen tulee kohti maalia ensimmäisenä. Todella vauhdikkaasti tullaan naisten kisaa. Ja täytyy myöntää, että tuo Miran loppuveto on ollut kyllä aika raju, koska nyt ei myöten sitten muita kuin Siiri Silvennoinen taustalla näy. Joo, aika yllättävät erot, mutta tuossa oli toki toi hajonta, että sehän sitten katsotaan, miten se rupeaa tasoittumaan tästä, mutta selkeä ero kuitenkin tähän päälle. Kyllä, ja sitten tullaan pitkänä letkana, ja tästä lähdetään, niin tämä toinen osuus on kuitenkin erilainen. Nyt lähdettiin ryhmänä, seuraavasti lähdet joko takaajamaan, lähdet takaajettavaksi, kuten tässä tapahtuu niin, että Elli Peltomäki pääsee irti heti perään Veera Laaksoviita. Kalevan rastista eroa naisella vain 5 sekuntia. Ja sitten tulee jo parikymmentä sekuntia ennen kuin Sari Anttonen pääsee irti. Pohjan tähdeltä Lahden suunnistelta Maiju Lehtinen, Karolina Ukskoski KV:sta, Helsingin suunnistelta Noora Hyyrynen, Aino Mänkärällä. Sitten Lynxin kakkososuudella. Ja tässä naiset vaihtavat ja sähäkkä on. Ja ei kauan jää tähän aikaa sitten naisille lepuuttaa jalkoja, kun taas pitää paukkaa. Ei jää, ja kyllä tuossa kun kattelee ilmeitä, niin kaikki on jo tuntunut. Mira Kaskinen, minkälainen tuo avausosuus oli? Tiukka oli, kova vauhti ja paljon pieniä välejä, josta piti saada sitten selkoa, että pääseekö siitä vai onko se kuitenkin umpikuja. Kiitos, päästetään sinut valmistautumaan tuohon kolmanteen osuuteen. Kiitti. Kyllä, todella sähäkkä oli, ja siinä vielä nyt tutkitaan karttaa sen, mitä saadaan. Johanna Hulkkonen menee tästä juuri ohitsemi, ja heti on pienellä hölkällä nainen, koska 10 minuuttia, ja pitää kone käynnissä, koska nyt jos annat maitohapoja jysähtää reisiin, niin siitä et kyllä polkua saa käyntiin. Joo, tossa nyt jos jää kaverin kanssa vähän seisoskelemaan ja spekuloimaan, niin sit se on Soronoa seuraavalla osuudella. Kyllä, sitten onkin säksäkkää. Tää on ratamestarin ihanne sitten tähän kakkos-, kolmos-, nelososuuden alkuun, ja nyt tarjotaan kyllä aika sähäkkää hajontaa. Joo, toi on voinut tulla vähän yllätyksenä, että jos on nähty tuossa, että mihinkä aloitusosuus lähtee. Ja toi on paha seutu, mutta todella hienoa suunnistusta. Ja nyt mennään ristiin. Ja mehän näimme aloituksen drone-kuvissa jo tätä, kun tästä mentiin ihan vaan juostiin ohi. Eli siellä on sitä peitteisyyttä, vaikka tästä näkyy, että avoimuutta on. Ja sitten kolmosrastilla ollaan yhdessä ja rastikarhut Kalevan rasti sinne kääntävät yhdessä. Tuossa taas kiva nähdä just juoksukavereen. No nyt tullaankin Ankkalammelle. Ankkalammella ollaan ja mennään. Ja rastikarhut, Kalevan rasti kärjessä. Elli Peltomäki kulkee kärjessä. Lennokas on Ellin askelle, kun mennään nyt toista osuutta. Ja katsotaan tässä samalla muuten tuo, paljonko Pargas IF oli kärjestä ensimmäisessä vaihdossa. Elli Peltomäki, 27-vuotias suunnistajatar, vienyt letkaa, ja tuota Piffenin päivittyy nyt nuo tulokset tuohon, niin kyllä sitä eroa oli Jämsän retkiveikkoihinkin vaihdossa 33 sekuntia. Joten on siinä Piffenillä pikkunen takaajettava, mutta kyllä mukana tuossa ollaan. Sitten on rastiväli, jota ei ole kellään muulla kuin tällä toisella osuudella. Joo, ja tästä täytyy mainita se, että tosiaan toi Arboretum-alue tuossa alussa niin on paha. Siinä ei kerkeä lukemaan pitkää reitin valintaväliä. Mutta Sari Anttonen on ehtinyt sen tekemään Pohjan tähdellä aivan oma kierto tuolta pohjoiskautta. Ja nyt on mielenkiintoista nähdä sitten, että pystyykö Sari ajamaan kiinni tähän näin. Sari lähti sen 20 sekuntia takamatkalta sitten liikkeelle, ja katsotaan, kun ollaan täällä kakkosrastilla, että miten sitten tilanne käy, ja viimeistään nähdään siellä ensimmäisellä TV-rastilla sitten, että miten tuo ero tästä tasaantuu, mutta näyttää siltä, että nyt Elli Peltomäen vauhti riittää vielä nuoremmalle Veera Laaksoviitalle, ja kyllähän Veera on nyt hienossa paikassa tässä, pääsee 19-vuotias S-bronssimitalisti viime vuodelta niin rullaamaan. Tuossa grafiikassa on tosiaan väärin tuo nelosrastille tulla, että siinä on tuo alku 1-2-3 tuonne Ankkalammelle, ja sitten on tämä pitkä reitinvalinta. Mutta kyllä tuo Pohjan tähden valinta mun mielestä, ja JRV Essu, niin se on väärä. Et kyllä se pitäisi pukata täältä alakautta, täältä kirkon kulmilta. Ja kyllä, ja nyt nähdään sitten, nyt kärkikaksikko näkee, tässä nähdään Joo. Hyvin tämä ero, mutta nyt Sari tietää tasan tarkkaan, että tuossa menee kärki, onhan kiinni ajanut.
No on se. Olin jälleen väärässä. Ja, mutta meillähän on paljon vähän tapana, että ollaan väärässä, mutta kyllä. se luo vaan kiinnostusta lisää. Tosiaan toi pitempi, mutta Sari on vissiin Tossulle kyllä sitten antanut kyytiä. Sari osoitti sen jo Medilaser-viestissä myös, että Tossu liikahtaa. Ja nythän näkee tuolla jahdattavat edellä, mutta kuten ensimmäisellä osuudella nähtiin, niin siinä on se hajontapari vielä tulollaan. Anttonen jyrää ja selät menevät edessä karkuun. Tullaan. Parkas IF ja viestinviejänä Alexandra Enlund. Alexandra oli ykkönen eilen Espoossa iltapäivän sprinttiosuudessa. Sanoi, että aamulla vähän meni sinne sun tänne. Edellä menee Lynxin Aino Mänkärlä. O-studiossa vierailut. Siinä Hyyrysen Noora. Hyyrysen Noora tulee siihen ja nyt sitten katsotaan, että minne. Ja siitä huomataan, että hetkonen ei tänne, vaan nyt katsotaan, että miten menee. Tämä on sitä pientä mikroa, missä menee pari sekuntia aina. Kyllä toi on se sama, missä aloitusosuudella tehtiin pientä tuommoista, käytiin vähän kurkkimassa väärästä kolosta. Kyllä, ja pitää olla tarkkana, että tiedät, että mihin sä mennään ylös enemmän, ja koko ajan mennään, ja Pyrinnön Karolina Ukskoski on mukana tuossa ryhmässä, mutta nyt kun tuolta hajonnolta lähdetään pois, niin näyttää siltä, että Piffen rastikarhut Helsingin suurista Tampereen pyrintö ovat näitä joukkuita, jotka sinne kärkeen ovat nousseet, vai? Rastikarhut ja Elli Peltomäki menee siellä ja onko onnistunut nyt tässä jo hieman karkaamaan? Joo, nyt. Ja täällä ollaan Pajulahti isännöi ja sieltä tullaan. Elli Peltomäki ensimmäisenä tulee ja ottaa siinä leiman. Ja tässä nähdään tämä Emitag-leimaus myös sitten, että siitä päältä katsotaan, vilkku käy. Ja heti tulee takana Veera Laaksoviita. Lähellä tulee Veera. Eroaa nyt se 6 sekuntia. Sari Anttonen, SK-Pohjan tähti. Aino Mänkärlä rullaa tulemaan kovaa sieltä. Aino on noussut hyvin ja nyt Lynx 7-4 ja siihen tulee jo Parka Sief ja Alexandra Enlund. Joo, Piffeni ja toi Lynx on noussut nyt todella hyvin tällä tavalla. Jostain syystä nyt tuohon grafiikkaan ei tuo Piffenin leima tullut, mutta Piffen kulkee Helsingin suunnista, että Noora Hyyrynen tulee siinä myös Tampereen pyrintö mukana. Näimme 31 sekuntia eroa Venla Harjulla tässä vaiheessa. SK-Pohjan tähden kakkonen Martina Joensuu menee siinä. Siinä tulee Merja Rantanen, Jämsän retkiveikot. 46 sekuntia on takaa ajettavaa. Ja Helsingin suunnistajien kakkonen Pihla Otsamo, Paimion Rasti, Evelina Hirvonen. Eli tässä on mielen, siinä tulee Kouvolan värit ja Helsingin suunnistajien nelosjoukkue. Juliana Näsi, Katarina Salila menevät siinä ja siinä joutuu Katarina ottamaan takaisin päin. Näkee, että ei vilkku, koska se on urheilijan vastuulla, että se leima sieltä tulee. Kyllä. Se 10-20 senttiä ottaa, niin toi emittaa kleimasi, että siihen ei tarvitse koskea. Mut nyt mennään samaa väliä tosiaan tuonne Marolan kulmille, tuon Kullankukkulan kulmilta ja katsotaan, mitä nyt tapahtuu. Ja Maija Sianoja menee siinä, MS Parma kulkee siinä ja siinä nähtiin muuten eroa. Tampereen pyrinnön Venla Harju veti tuolta alhaalta ympäri. Katsotaan miten malttaa tuonne ottaa sitten hajonnan siitä, mutta kyllä tässä on takaa ajettavaa vielä näillä myös ennakkoon mukaan nostetulla sillä täällä. Muuten Aleksi Anttolainen SM-keskimatkan pronssimitalisti kameran kanssa. Hyvää duunia Allultakin siellä. Tosiaan F-hajonnalle, tämä on G nyt, mutta mikäli on oikeassa, mutta F-lle ihan oikea valinta Venlalta. Varmaan Venla nähdään kohta aika lähellä kärki. Ja siinä oli muuten mielenkiintoinen. Noora Hyyrynen tuli siihen peesissä mukaan ja
yhdessä siinä Maija Sianojan kanssa ja eipä otettukaan leimaa, vaan katsottiin, että nyt ei koodi täsmää. Joo, tossa on nyt se, että niin kuin äsken käytiin toinen osuus, aloitusosuus kävi toisella hajonnalla, niin nyt piti mennä toiselle ja HSL kävi nyt. Ja tuo on kyllä Nooralta iso virhe, koska onhan tuossa hajonnoissa jo selkeä ero. En tiedä, onko katsonut vaan koodin jotenkin, koska nyt tulee sitten takaisinpäin ja tempaisee siinä, että onko vaan ollut niin, että on katsonut rastimääritteistä koodin väärin. Ja siinä Maija Sianojan kyytiin mennään, Venla Harju menee edellä, siellä näkyy Lynxin värit, Pohjantähti Piffen, kaikki kovimmat joukkueet tässä. HS tosta nyt harmillisesti tipahti, voi, kyllä olisi kiva kuulla, mitä siinä tapahtui. Kyllä. Täytyypä Nooralta kysellä kisan jälkeen sitten, miten homma edittyy. Tässä naiset hakevat näitä omia reitivaintoja ja siitä tarkkaavaisesti leima Venla ranteeseen niin sanotusti. Kyllä, Venla nappaa sitä omaa lippusen hienosti ja Maija tulee myös. Maija ottikin sitten, että siinä Allu odotti, että tämä tuolta tulla, mutta kohta ollaan lukuminen rannalla. Ja joko siinä? Kyllä, rastikarhut menee siinä. Heti perässä tulee Kalevan rasti, eli todella vauhdikkaasti mennään. Ja täällähän on. Lahtelaiset saavat ihmetellä, että mitä täällä mennään hurjaa vauhtia, kun naiset käyvät. Ja kaksikko on käynyt. Maija Siano ja MS Parma. Sieltä tulee Venla Harju, Aleksandra Enlyn, Aino Mänkärlä, Sari Anttonen. Ja tällä porukalla reilu 20 sekuntia. Eli erittäin hyvin on rastikarhut Kalevan rastikaksikko mennyt tuolla keulassa. Joo, Sari on pikkusen nyt. En tiedä, mitä onko kantanut tuossa vai tullut vaan. Tuossa on hajonnut tuossa ennen tätä, niin se voi selittää vähän. Mutta nyt tämä tiivistyy. Tämä tiivistyy vähän, ainakin noiden keulaosalta. Kyllä, 30 sekuntia on nyt ja meillä on siinä 6 joukkuetta ja siellä on jo Pohjantähti kakkonen. Ja sitten tässä tullaankin jo sähäkästi tänne viimeiselle rastille ja sieltä tulee viimeiselle rastille rastikarhut ja Elli Peltomäki nousee. Asikkalan kunta on kumppanina. Tarjoaa viimeisen rastin vauhdikkaat ratkaisut. Ja kyllä tämä kaksikko on mennyt hyvää vauhtia. Elli Peltomäki, Veera Laaksoviikta ja sen jälkeen Mira Kaskinen, Siiri Silvenoinen päästetään irti toisen kerran. Ja nyt ei ole auttanut seisoskella paikallaan. Maija Sianojalta erinomainen osuus tässä toisella osuudella. Kyllä, kuten myös Aino Mänkärällä tuossa. Kyllä. Mutta KR, hienosti. Tämä tekee hienoa. Kyllä. Ja nyt pitää myös muistaa, että nämä naiset ovat ensimmäisen kympin paukuttaneet menemään ja katsotaan, että miten sitten toinen kerta, kun mennään irti 11.40, naiset juoksivat oman osuutensa. Maija Sianojalla oli kyllä tappajan katse, Aino Mänkärällä tuo Lynxin neljäntenä huomioidaan siinä Kalvarasta. Ja 16 sekuntia oli Parmaan ero 19 Lynxiin, sitten Tampereen Pyrintö Venla Harju 24 sekuntia vaihtaa Parkas IF. Sari aloitti kovaa ja se iso kierto, että olisiko se vähän sitten vienyt paukkuja siinä, että oli niinku keula. Jämsän retkiveikot, Merja Rantanen tulee siinä ja ero on tuo 45 sekuntia, kun nyt Mikaela Karjalainen lähtee. Ja kyllä naiset tästä meidän selostamon ohitsitkin kävelevät ohi, niin puhaltelevat tiukanlaisesti, mutta tietävät, että toinen kymppi on edessä. Karolina Uksikoski tuo nyt KV:n. Ja KV:lla eroa minuutti tässä vaiheessa. Onko se liikaa? En tiedä. Naiset katsovat tässä ja nythän ne ensimmäisellä osuudella nämä osuoksijat eivät hirmuisesti päässeet katsomaan tätä aluetta, josta he vain tempasivat läpi ja nyt tämä tsäk-tsäkys on heillä edessä. Kyllä, Arboretum tsäk-tsäkys ennen Ankkalampea on edessä ja mielenkiintoista nähdä, minkälainen on tilanne. Peltomäki, rastikarhut, sanoit, että tuo osuus oli hieman haasteita tuossa alussa. Joo, kyllä, tuli rastit ihan silmille, ei ollut ihan sprinttirutiinit hallussa, että oli aikamoinen alku, että piti kyllä ihan sitten pysähtyä ja katsoa, että mihin mun nyt oikeasti kuuluu mennä. Kiitos, päästetään valmistautumaan tuohon ankkuriosuuteen. Kiitos. Hyvä räväkkä veto Elliltä tähän tilanteeseen. Ja täällä Säksäkyssä ollaan Arboretumissa. Kyllä, Siiri Silvenen aloitti, oli ahnaasti, lähti liikenteeseen ja veikkaanpa, että on aika lähellä tuossa Ankkalammella. Kyllä siellä mennään. Just näin. Ankkalammella mennään ja siellä on Kalevan rasti, rastikarhut nyt Siiri Silvennoinen ja Mira Kaskinen, se takaa ajettava ryhmä. Ja kyllähän täällä naisia menee siksakkiin, mutta kyllähän se kartastakin näkyy, että missä mennään.
Kyllä, ja nyt tulee sitten reitinvalintaväli tuossa tälle seuraavalle, eli nyt lähdetään tuonne uudestaan tuonne Kullankukkulan suuntaan, mutta pukataan tuonne koulun pihaan, eli siellä alkaa sitten uutta tapahtumaa. Ja tässä menee tuo alku ja nyt mennään hieman eri alueelle. Ja tässäkin on toisaalta reitinvalinta tarjolla, vasen oikea kierto. Ehkä jollain tavalla, jos uskaltaisi heti jo Ankkalammelta lähteä tuota isompaa Ankkalampea kiertämään jo vasemmalta puolta. Kukaan ei sinne ole uskaltanut lähteä. Ei, ja ratamestarin mukaan se olisi nopein, mutta ehkä tuossa vähän pelottaa tuo Kullankukkulan metsäalue. Siiri Silvennoisen kyydissä mennään. Länsiharjun koulua kohti ja sitten katsotaan mitä tapahtuu. Se onkin sitten oma alueensa ja tässä nähdään kun Siiri nousee ja siitä ottaa leiman muurin kulmalta. Ja katsotaan kuinka kaukana tulee muut ja siinä on Mira Kaskinen heti perässä. On melkein kuin maastomatkojen reitin tai kartan katsominen, että ei ollut Miralla nyt valmius, vaikka tuossa oltiin tultu jo useampi sekunti selkeää polkua rahti kastia, niin kyllä tuossa olisi pitänyt pystyä katsomaan tuolla pitkällä välillä, että mitä on luvassa. Ehkä kun maastossa oltiin, niin teki maastomalinat. Niin, eli tässähän on nyt taas se tuonne, että minne mennään, ja kun tässä katsotellaan, niin on muuten semmoista säksätystä, että mistä G5:lle lähdet paukuttamaan, eli pitää löytää se kolo, mistä mennään, ja kyllä sen kolon hakemiselle tässä minkäläisenkin silmällä hetki menee. Joo, kyllä nyt siellä Siiri ja Mira otti ihan oikeat valinnat tuolta, että toi ainakaan yhtään huonompi valinta on. Kyllä, sitten siinä on se, että me lähteekö ihan sieltä ylhäältä pohjoisen kautta kiertämään. Mira Kaskinen, voidaan sanoa jo kokenut viesti kettu. Joka menee, tai viesti karhu, koska on rastikarhuista kyse. Kyllä. Eipä tuossa noilla valinnoilla niin sinänsä, että puhutaan 50 metriä. Lähinnä se toteutus, että kuinka sujuvasti sä sen toteutat. Ja nyt katsotaan tuota Lynxin G-valintaa, eli tullaan tuolta, mutta edelleen pitää sitten Rantalan kiertää tuo koulurakennus. Tai sitten tulla tuon kentän lävitse tästä, niin kuin hän tekee nyt tuo aina kepsi vähän tuolla rakennusten välissä. Eli tuli ihan oikein, ei hyppinyt aidan yli, vaan tulee tuolta kolosta ja kiertää. Ja täällä ollaan sitten MS Parman väreissä ja siellä menee Elsa Ankelo. Nuori parmalainen on päässyt hyvästä paikasta ja nyt tässä vaatii sitä omaa keskittynyttä, kun siellä kilpakumppanit menee ristiin rastiin. Kyllä, mutta Lynx otti ihan oikein valinta. Se on lyhin valinta tuosta kentän poikki oikasta, mutta ja toteuttikin vielä hyvin, että erittäin hyvää työskentelyä. Erittäin hyvin, Jasmina Rantala menee siellä ja tuolta tullaan ja varmasti ajaa kiinni ja nyt Taino Mänkärillä saa sitten täällä verkkailla ja jännittää, että mikä mennään ja mitä kuuluttaja kertoo, kun tullaan TV1 rastille nyt. No niin, ja sitten tapahtuu kolmannella osuudella, eli nyt viiletetään, nyt ei enää... Ja täällä ollaan, siinä menee kärki, Kalevan rasti, Siiri Silvennoinen leima, ja sitten kääntö takaisin päin. Sieltä tulee Elsa Ankelo heti perässään, Mira Kaskinen, Jasmina Rantala, tämä ryhmä, Ami Nymalm, Milla Hirvonen ja Kirsi Nurmi. Ja näytetään... Melkein puoli minuuttia on nyt Kalevan rastin karkumatka ja nyt nähdään jälleen kerran reitinvalintaa sitten kun lähdetään näille naisille vähän tutummalle alueelle ja tullaan saman asuntoalueen kautta nyt sitten kohti maalia, mutta valintaa on kyllä. Tässä on pitkä reitinvalinta ja tuo on ihan relevantti tuo Siirin valinta ja erohan nyt sen verran suuret, että siinä on niin kuin, varmasti on tuolla kasirastilla ensimmäisenä, mutta kyllä toi tuosta varmaan tuosta tutusti tuosta Kullankukkula oikealta puolelta.
napsasin vähän kulmaa pois ja sitten aika suoraviivaisesti, niin olisi varmaan sen lyhin ja... Aivan suora ratkaisu tulla siitä, josta juostiin jo ensimmäisellä osuudella lävitse mahdollisesti, että ei pelätä sitä käyrää, jota on, mutta kyllä on lennokkaan ja hyvän näköistä Siiri Silvennoisen askella. Tämä on hyvä valinta. Tämä on erittäin hyvä valinta tälle, että ei ainakaan tällä tule häviämään. Ja kyllä on ollut Siirillä kyllä ahnasta menoa. Kyllä, ja kello tykkää siitä ja... Nyt nähdään sitten, hieman ässää tekee täällä Parma Lynx Piffen pohjantähti, kun olisi voinut tulla enemmän suoraviivaisesti tuohon ja sitten suoraan, eli väitän, että tuolla häviää. Nyt tulee, eroa tulee väkisinkin lisää, että tuosta on kuitenkin pukattu jo aikaisemmin niin kulmaa pois, niin miksipä ei nyt sitten. Niin, näin on. Ja täältä tulla laskettelee jo Siiri Silvennoinen, Aleksi Anttolainen peesissä. Tullaan ja... Sinne suhauttaa Siiri rastille ja katsotaan nytten. Hallu taitaa siihen jäädä passiin. Joo, Hallu varmaan jäi ottaa pikkuhuilit siihen. Näin on. Melkein kuin sorsa jahtiin passiin siihen, että koska tulee seuraava ryhmä. Ja kyllähän aikaa tässä on käynyt jo 10-15 sekuntia. Sitä oli puoli minuuttia, kun naiset tulivat ja täällä ollaan pensaan kulmalla. Ja siinä Mira Kaskinen tulee, on se sen puoli minuuttia varmasti aika lähdelle siinä Piffen, Lynx, Parma ja Pyrintö ja siinä välissä vielä SK Pohjantähti ja Kirsi Nurmia sitten ollaan Milla Hirvosen kyydissä. Millahan on tästä läheltä kotoisin Orimattilasta, mutta saattaa olla, että Millakin on vaan käynyt leikkimässä ja kauan sitten näissä Launeen leikkipuistoalueella, perhepuistoalueella, mutta nyt saa sitten painaa kartta kädessä. Kieli pitkällä. Tässä naiset tulee nyt tämmöiselle niin sanotulle siirtymävälille, jossa sitten lähdetään uudestaan näille samoille hajonnoille, mitä on nyt nähty tässä aikaisemmin tässä aseman taustajamaroilla kulmilla. Kyllä. Ja siellä menee Siiri Silvennoinen ylhässä yksinäisyydessään ja sitten takaa hajaantuu tämä ryhmä. Ja nyt on sitten jäljellä näistä hajonnoista jokin heille ja sitten katsotaan mikä tilanne on, kun tullaan 11 rastille. Eroa oli se puoli minuuttia. Joo, nyt tullaan tutulle TV-rastille sitten ja sitten tullaankin taas kohti kisakeskusta. Ja sieltä tulee Siiri Silvennoinen kuin tilauksesta Lomoniten rasti-isämmönnämme kakkos TV-rastille. Ja siitä leiskautta ja kauan. Siirihän on jo melkein viimeisellä rastilla, kun tästä ei ole pitkästi enää. Ja katsotaan, että kuinka iso ryhmä on tänne rastille tulossa. Vielä ei näy ketään. Kello käy jo 20 sekuntia ja kohta pääsee. Veera Laaksoviita, nuori 19-vuotias Kalevan rastinainen, kyllä varmasti voi melkein sanoa kovimpaan paikkaan, koska kyllä nämä viestiliikat kouluttavat, sillä täältä tulee sellainen ryhmä takaajajia, että oksat pois. Kyllä sieltä tulee nyt sen verran kovaa naista tulee kyllä takana, että tosiaan koville joutuu, mutta hieno veto Siiriltä ja ei muuta kuin Vililtä vaan kommenttia, kun Siiri tänne tulee maaliin. Kyllä, katsotaan ja siinä nähdään Rastikarhu Tampereen Pyrintö sen 36 sekuntia, kun täällä tullaan ja tässä on pieni ero tuohon aikaisempaan suuntaan, eli pikkusen pidempi tämä kummalta kautta kierretään tähän viimeiselle rastille ja viimeiselle puistoalueelle. Suurta eroa ei ole, mutta vissi se on täältä, mistä Piffeni ja Pohjantähti, jos löytää ton kolon vaan, niin se on nopeampi. Ja täällä on Siiri Silvennoinen lintuperspektiivistä lähestymässä nyt viimeistä rastia. Ja sinnehän tulee Asikkalan kunnan tarjoamalle rastille. Ja jos ei muuten ole Petteri käynyt Asikkalassa, nyt kannattaa käydä ja täkätä kuvaan Asikkalan kunta, niin voit olla mökkiviikonlopun haltija ensi kesälle. No niin, täytyy näin tehdä. Ja kaukanahan se ei ole, mutta ei aika riitä. Niin on. Siiri Silvennoinen erinomainen veto ja nyt tullaan jo kolmannen osuuden jälkeen vaihtoon ja nainen kääntää loppusuoralle ja nyt on kaikki pelissä, sillä tämä on se Siirin viimeinen jälkimmäinen osuus. Ja kova on tultu ja nyt pääsee sitten Veera Laaksoviita sellaiseen paikkaan, että saa jännittää, sillä takaahan tulevat Aino Mängärä, Aleksandra Enly, Sari Antonen, Nelli Peltomäki, Venla Harju, Martina Joensuu.
kovien asioiden. Maija Sianoja, Merja Rantanen, siinä on sellaista takaajavaa ryhmää. Ja kyllä nämä naiset tietää, että nyt pitää tulla loppuun saakka, sillä jokainen sekunti ratkaisee. Ami Nyman tuo toisena, Parkas IFn siihen. Ja Aleksandra Enlund lähtee viemään, Kirsi Nurmi päästää Sari Anttosen. Mira Kaskinen, Nelli Peltomäen, Nelli veti siellä toisella osuudella todella hyvin. Sari Anttonen pääsee noin irti. Kyllä naiset otti tuossa lopussa ehkä vähän kiinni sillä reitin valinnalla tuossa ihan lopussa, mutta tuolta eestä on nyt helppo hallita. Et mä, tässä voi käydä niin, että tämä porukka saattaa ajautua siihenkin miinaan, että siellä ruvetaan porukassa sohlaamaan. Näin on, MS Parma tulee siinä ja nyt on kulunut kuitenkin, nyt oli Elsa Ankolella rankka tuo loppulenkki tuossa ja eroa tuli se lähes minuutti ennen kuin Maija Sianoja pääsi matkaan, mutta nämä ovat niitä paikkoja, mitkä kasvattaa. Marja Määttänen tuo Espoon suunnan ja Inari Karppinen pääsee siitä irti näin. Joten kyllä mentiin kovaa yllä tällä toisellakin, anteeksi kolmannella osuudella jo. Kalevan Rasti, Parkas IF, Äskopohjan tähti, Rastikarhut, Lynx, Tampereen Pyrintö. Ja siellä on Siiri Silvenoinen valmis. Siiri Silvenoinen, Kalevan Rasti, nostit joukkueesi tuossa kolmannella osuudella kärkeen. Minkälainen osuus oli? Oli hyvä osuus. Ei ollut oikeastaan alussa vähän tuossa ihan lähellä oli lyhyitä välejä, niin siinä vähän pikkusen hapuilua, mutta loppu kyllä meni hyvin ja aika niin kuin helposti sille, että ihmetteli vähän, että muut jää, tai ei muuten näkynyt. Niin. Kiitos, jäädään jännittämään tuota ankkureiden menoa. Joo, kiitos. Ja siellä menee Veera Laaksoviita kärjessä ja kyllä on Veeralla kova paikka, sillä takaajajina on kovia naisia. Hyvin on Veera poiminut nuo C on nimittäin yllättävän tiukat liput tuossa, että siinä on Veeralla nuo ollut vielä ja sitten lähdetään tuolle pitkälle valinnalle. Ja edelleenkään kukaan ei ota tätä eteläisempää kiertoa tässä näin meidän silmissämme alakautta. Katsotaan Maija Sianoja. Kyllä. Nyt pitäisi jotakin tehdä tuossa, että jos on, ei uskalleta. Ja, mutta sitten siellä näkyy, toisaalta myös se vaikuttaa, kun edeltä kääntyy vasemmalle, niin helposti, vaikka olet katsottu, niin okei, minäkin menen sinne. Ja nyt nähdään pientä eroa tässä. Biffenin Aleksandra Enlund ottaa siitä eroa mennään ja nyt hypättiin Veera Laaksoviidan kyytiin. 19-vuotias nuori Kalevan Rastilainen vie ja katsoo siitä, että missä menevät muut ja näkee myös edellisen osuuden juoksijoita täällä matkan varrella ja katsotaan nyt miten esimerkiksi tuosta piha-alueelta, kuten nähdään, niin tällaisia mikrooikaisuja, joita tekee nyt sieltä takaa sitten Anttonen ja Peltomäki, niin niitä pitäisi tehdä. Kyllä, niitä pitäisi tehdä ja tuo nyt mielenkiintoinen nähdä tuo Biffeni, että noustaanko sieltä tuonne letkan keulille. Kyllä. Laaksoviita vetää kyllä hienosti. Sieltä tulee, mutta aika lähestytty on häntä, on. Kun on enää vain viitisen sekuntia tuossa GPS-seurannassa. Mutta tässä on mielenkiintoinen tilanne, kun tullaan ja noustaan tuolta. Eli kyllä tässä heti ensimmäisen tämän ankkuriosuuden alussa niin tämä kasautuu ja tässä nähdään nyt, että miten mennään ja tuleeko tuolta vasenna. Kyllä. Sieltä tulee jo. Kyllä tulee. Aleksandra Enlund ajanut ja nyt on ajanut tuon 25 sekuntia kiinni ja sitten tarkkana pitää katsoa, kun sinne koulun pihan mennään. Kyllä. Aleksandra oli lähdössä ensin vasemmalle, mutta lähtee oikealle ja katsoo nuo ratkaisunsa, miten tuo kierretään. Ja mehän näimme siinä Jasmina Rantalan saapumisen tyylikkäästi tuolta. Joo, tuonne G5:lle, eli tuolta just mistä Aleksandra nyt lähtee, mutta sieltä pitäisi oikaista sitten tuon kentän läpi, eli portista sisään, portista ulos ja sitten puikata. G-hajonta on napsun verran ehkä nopeampi, mutta kyllä tässä nyt ratkaisee se, että kenellä tossu on syönnillä ja miten toteuttaa tuon. Näin on, ja tämähän on mielenkiintoista, että G5 ja sitten heillä G6-rasti on sama, mikä on F5-rasti, eli sinne mennään eri tahdissa, eli tämäkin saattaa jo sekoittaa, kun toinen tulee tuossa, ja sitten pitäisi vielä F-hajunnalla ottaa omaansa. Kyllä näyttää siltä, että Aleksandra tuonne pukkaa tuonne väliin. Kyllä, ja nyt ollaan näillä mielenkiintoisilla hajunnoilla, ja sitten katsotaan, kun tullaan tuonne seuraavalle kadulle ja Pajulahden isännöimälle TV-rastille, että miten tämä tilanne on muuttunut tuolla viimeisen osuuden tiukoissa hajontarasteilla.
Joo, tuo kepsihän tuossa nyt näyttäisi ihan hyvin, mutta katsojille vielä korostetaan se, että siellä vähän kepsi saattaa heittää noilla asuinalueilla, että ei siellä talojen läpi eikä puskien läpi mennä. Ei niin. Se pitää aina muistaa. Näin tässä on, ja tämähän takavat myös, että tuollahan on joka rastilla Lahden suunnistajien talkoolaisia valvomassa jo sitä, että rastit pysyvät paikallaan. Ja he myös valvovat sitä, että kiellettyjä alueita ei hypitä yli tai mennä lävitse. Eli mensaat katsotaan ja tänne kadulle sinne odotetaan naisten kärkeä. Ja kuka sieltä tulee? Sieltä tulee Aleksandra Enlund, Parka CF vetää, Elli Peltomäki, Sari Anttonen, Rastikarhut, SK Pohjantähti Trio on nyt onnistunut tuolla koulun pihassa parhaiten. Sitten tulee Veera Laaksoviita, Kalevan Rasti ja Aino Mänkärlä. Tästä tulee todella hieno. Tästä tulee jännittävä loppu vielä. Kuka uskaltaa tässä tehdä sitä? Nyt tulee Erin. Sari lähtee Erin. Toi on hyvä. Nyt erittäin hyvä ratkaisu Sarilta. Mitä tekee Laaksoviita? Pysähtyy. Nyt ei ollut valmis nuori. Venla oli valmis. Samoin Maija Sianoja, eli muistetaan, sieltä tulee Maija Sianoja, jota voidaan pitää kyllä yhdeksi Suomen ykkössprinttereistä. Maija ei ole kauttaan oikeasti vielä kunnolla aloittanut, eli tämä taitaa olla, ellei väärin muista, niin naisen ensimmäinen lappurinnassa kisa. Niin ainakin ihan kunnon. Mulla ei nyt tarkkaa tietoa. Ei kunnollakaan ole, ja kyllä mennään. Ja ero oli vain 15 sekuntia, eli kyllä on tultu kovaa nyt, ja kyllä tässä nämä tekijänaiset osoittavat. Ja nyt tehdään tämä sama, mikä tehtiin ensimmäisellä osuudella, että kierretään täältä, eli ei uskallettu tuosta, ja siinä hävitään hieman. Ja mitä tekee Pohjantähti Parma? Pyrintö, Anttonen Pohjantähdellä, Venla Harju, mitä mä edellis... ja Maija Sianoja. Tuo trio vastaan, tämä trio täältä, Enlund, Peltomäki, ja siinä taisi olla Mänkärlä vielä mukana tässä triossa tulossa, Laaksoviita, Kalevan Rasti. Joo, ei tässä kannata veikata mitään, kun mitä mä oon edellisiä lähetyksiä tosiaan seurannut, vihko on mennyt. Ja sitten mennään täältä ja katsotaan, mikä tilanne on. Saadaanko tähän juoksukamera kuvaan? Tästä tullaan toiset tuolta ylhäältä rinteessä ja sitten täältä alhaalta. Ja miten on? Siinä tulee tuo puskan kiertäminen vielä pitää tehdä tällä porukalla, että se voi nyt, mutta kyllä siinä aika läjää tullaan. Tässä nähdään tuolta ylhäältä vasemmalta pitäisi tulla. Ja kyllä siinä on niin, että nyt tämä trio kaksikko tässä vaiheessa leimaa näin. Ja mitä tekee Aleksi Anttolainen, kuinka pyörähtää pää? Mennään mukana. Tossa ei kannata jäädä pyörimään, mutta ei, se on kapea väli. Nyt olisi kiva tietää, tuleeko takaa. Allu päätti ottaa loikan ja hypätä Enlundin peesiin. Markku. Johannes, me ollaan synnyt uudestaan vesinukkaeläiminä. Jäi sitten ne alpitkin väliin. Joo. Monta kertaa haaveli siitä, että käy alpeen. Silloin kun oli ihminen. No, mikä esti? Mikä milloinkin? Tuntuu tästä perspektiivistä vähän tekosyltä. Nyt kaduttaa kyllä. Kaiken voi korvata, paitsi elämä. Elä se. Pohjola Vakuutus. Elämä, elämä. Ja kyllä nämä hetket oikeasti pitää elää ja kokea. Ja nyt nähdään sitä, että tähän tulee kyllä todellinen kirikisa. Tässä nähdään. Allu on siellä, kovilla siellä. Siellä mennään. Kärki menee tossa ja täällä tulee sijat 6, 7 ja 8 Mänkärällä. Ei taida ihan niin pitkällä olla, mutta kyllä tässä mennään. Ja sitten pujahdetaan tänne asutusalueen koloihin, niin tässä pitää tarkkana tietää, missä mennään. Ja sitten siinä tullaan. Enlund on kärjessä. Ja miten täy? Eroa vain muutama sekunti. Sianoja jahtaa. Sitten tulee Rastikarhut, Peltomäki, Mänkärä, Lynx, Harju, Pyrintö, Laaksoviita, Kalevan Rasti, Sari Anttonen viimeisenä. Ja 10 sekuntia ja 6 joukkuetta. Kyllä on ollut tasainen ja hieno sprinttiviesti. Kyllä tuossa nyt tahdonvoima ratkaisee aika pitkälle. Ja Mänkärällä sillä löytyy semmoista raivoa, mä tiedän. Ja mä tuossa sanoin mainoksen aikana, että Piffen ja Enlund. Ja nyt katsotaan sitten. Tässä on se, että
tulit rastille, pysäytä, käännä vai anna juoksuvoima viedä eteenpäin ja sitten tämä reitinvalinnan mitta. Ja nyt te katsotaan. Reidellä ratkaistaan nyt. Ja miten tullaan tuonne paikka. Viimeiselle viimeiseen mäkeen. Sieltä haetaan. Yleisö täällä jo huutaa ja karjuu. Taitaa olla. Kyllä, tuolta minullakin näkyy. Pensaan takana tullaan. Kuka sieltä tulee ensimmäisenä näihin kuviin? Mikä on? Onko se Maija Sianoja? Ellun näkyy siinä vai kävikö Sianoja jo? Ja miten on? Kyllä, Maija Sianoja tulee ja runtaa. MS Parma on viemässä tämän kilpailun nimiinsä. Ellun perässä piffeni. MS Parma on kovin. Ei kauan paljon tule perässä piffen. Elsa Ankelo, Maija Sianoja, kaksikko tulee viemään tämän. Parkas IF kakkosena. Sitten tulee seuraavana Lynx, Anu Mänkärä. Tuo oli todella, todella kova rutistus, mutta hieno nousu Maija Sianojalta. Näin ollen MS Parma ykkönen, Piffen, Ami Nyman, Aleksandra Enlu kakkonen, Lynx kolmas. Ja Lynxin Jasmina Rantala, Anu Mänkärä. Sitten Rastikarhut, Tampereen Pyrintö. Kaikkensa antaneena Venla Harju tulee. Perässä tulee sitten Kalevan Rastin Veera Laaksoviita nuorilta. Nuori joukkue, todella hieno. Siiri Silvonen, Veera Laaksoviita, näin. Ja Sari Anttonen antautuu siinä. Mutta kaikkensa antaneena näin SK Pohjan tähti. Kirsi Nurmi, Sari Anttonen tämän päivän kilpailun. Kuudes. Anteeksi, seitsemäs. Ja sitten olipahan hieno. Oli komea jännittävä. Ja tässä nähdään kyllä tämä loppu. Ja jalalla sieltä tultiin kovaa. Ja tässä ehkä se oli juuri se, että Maija Sianoja tuli vaan jalalla niin paljon kovempaa. Ja tuo rytmi tuolta kymppirastilta säilyi. Pystyi sen edun pitämään. Eli näki edellä Enlundin tekevän sen ratkaisun. Ja komea veto oli kyllä naisilta. Sehän meni tuo meikäläisen taas analyysit alussa niin just niin kuin piti. Näin ja nyt tuppaa menemään ja kyllä tässä on nähty mennyt sitten, että mennään tästä voittajahaastatteluun. MS Parma. Urheilun ja vapaa-ajan keskus Rovaniemen Ounasvaaralla. Sportisti parempi kohde. Santasport.fi. Onneksi olkoon MS Parma naisten kilpailun voitosta. Elsa Ankelo, Maija Sianoja, aloitetaan Elsasta. Oliko näin, että MS Parma vähän niin kuin hiipi sieltä pikkuhiljaa taustalta voittoon? No joo, kyllä oli just näin, että mulla aloitusosuus lähti vähän tahmeesti liikkeelle ja ei oikein pystynyt tekemään kunnolla omaa työtä, kun oli niin paljon porukkaa ja tuntui, että ei pystynyt lukemaan niin kuin rauhassa niitä välejä. Ja sitten kun Maija pääsi vähän takaa lähtemään toiselle osuudelle ja sitten tuli sieltä hyvin, niin sain lähteä tuohon kolmannelle osuudelle ihan rauhassa ja tehdä omaa työtä, niin se toimi kyllä hyvin. Maija Sianoja, oliko näin, että tuolla ankkuriosuudella sitten reidellä ratkaistiin, että kuka voiton vie? No kyllä se taisi niin olla, että tuossa lopussa oli aika tuollaista juoksuvoittoista väliä, mikä sopi kyllä mulle hyvin. Ja siinä sitten laitoin kaiken peliin niin sanotusti, että kyllä siinä oli vielä, just ennen oli aika paljon porukkaa, mutta sitten tuossa lopussa sain pikkasen sitä eroa tehtyä. Kiitoksia paljon ja onneksi olkoon. Kiitos. Kiitos. Ja täältä tullaan taustalta edelleen kovaa. Helsingin suunnistajat siinä ja Emil Kemp tuo Angelmin ankkureita siellä kohti maalia. Näimmekö kyllä komean jännittävän loppuun saakka mielenkiintoisen naisten viesti. Ja tämähän lupaa aika jännittävän miesten kisalle, joka lähtee kello 11.30 sitten liikkeelle. Joo, en mä tiedä, onko mä vaan niin jäässä vai tuli ihan kylmät väreet tuossa. Niin kuin oikeasti oli kyllä upea kisa ja hienot ratkaisut tuon loppu. Ja tuolta Lynxin tytöt on löydetty Ami Nymalm ja Aleksandra Enlund. No anteeksi, Piffenin todellakin, eikä Lynxin, mutta Lynxin naiset. Kanssa myös olisi kiva saada sitten haastatteluun. Tuolla on Jasmina Rantala, Aino Mänkärä löytyneet, niin paikalle maaliin myös Henna-Riikka Haikonen ja Anttola urheilija. Tänään ei ihan anttolaisella natsannut, mutta tästä mennään haastatteluun. Urheilun ja vapaa-ajan keskus Rovaniemen Ounasvaaralla. Sportisti parempi kohde. Santasport.fi.
Alexandra Enlund, Dami Nylmalm, Parkas IF, tänään hopeaa. Onneksi olkoon hienosta sijoituksesta. Kiitos. Minkälainen tuo akkureiden ratkaisutaistelu sitten loppujen lopuksi oli? Rankkaa oli. En mä tiedä. Mä olin kai kärjessä aika paljon siinä. Tai me otettiin aika eri reitinvalintoja kaikkea, musta tuntuu. Tai mä en nähnyt. Tai niin. Ja sit, mut tässä lopussa mä tiedän, siis mä ajattelin varmaan vähän parempi reitinvalinta tälle tokalle vikalle rastille. Ja sit mä teen pienen koukun sinne rastille myös, että mä kiesin yhden puun siellä. Et siinä mä hävisin ehkä 3 sekuntia. Tuo 3 sekuntia voi välillä olla ratkaiseva. Ami Nylmalm, avausosuus ja oma kolmasosuus hienosti siellä kärjen tuntumassa. Minkälainen tänään nuo omat osuudet oli? Oli kyllä suunnistus suju. Yllättävän hyvin ja oli mukava juosta, että, mutta lopussa oli kyllä rankkaa. Että ekalla vedolla vähän rauhallisemmin ja kolmannella sitten täysillä. Kiitos paljon ja onneksi olkoon vielä tästä kakkosijasta. Kiitos. Komea veto, ei siinä vaan voi mitään, kun takaa tuli Maija Siano ja todellakin Maija, katsottiin tuossa Petterin väliä tuloksia, niin Maija on ollut 30 sekuntia nopeampi. 28 kuin tarkalleen. Esimerkiksi Alexandra Enlund, että siinä on menty kovaa. Venla Harju juuri Enlundia pari sekuntia nopeampi. Eli Maija oli ihan omaa luokkansa ankkuriosuudella. Urheilun ja vapaa-ajan keskus Rovaniemen Ounasvaaralla. Sportisti parempi kohde. Santasport.fi. Jasmiina Rantala, Aino Mänkärillä Lynxille tänään 3. sijoitus. Aloitetaan Jasmiinan kanssa. Minkälaiset nuo omat osuudet tänään oli? No yllättävän hyvin meni, että jännitti kyllä niin kuin enemmän kuin olisi tarvinnut. Et siinä olisi ollut sellaista katastrofiainekset, jos olisi ollut jotain ihan hirveätä kikkailua. Et onneksi toi oli tosi niin kuin sellainen paniikkiystävällinen rata, että pystyi välillä ihan rauhassa katsoa, että mihin mennään seuraavaksi, kun ei tarvinnut sentään kärjessä juosta. Niin. Johtuiko tuo siitä, että näitä sprinttikilpailuita on tälle kaudelle niin vähän ollut? Joo, kyllä. Ja sitten just toi sprinttiviesti, niin kyllähän siinä juostaan niin kuin paljon kovempaa, mitä yksin koskaan pääsisi. Aino, tuolla ankkuriosuudella kovaa nainen naista vastaan taistelua. Minkälaisissa asetelmissa omasta mielestäsi olit? No tosi hyvissä olin, että se oli hauskaa. Tuo loppu taisi olla aika lailla kaikki eteen ja sitten pyritään se 3 sekuntia sieltä ja 3 sekuntia täältä voittamaan ja kilpasiskot peittoamaan. Joo, kyllä mä siinä lopussa yritin, vaan mä tiesin, että nyt ei ihan riitä, vaikka olikin hyvä jalka, niin ei niille kahdelle ekalle voi oikein mitään, mutta yritin pitää vaan muut takana. Tuo kolmas sija oli hienosti puolustettu, onneksi alkoon 3. sijasta. Kiitos. Ja sieltä tulee järjestelmäseuran Lahden suunnistajienkin värit kohti maalia. Tytöille rahoja maksetaan ja opitaan näistä, kun päästään tulemaan. Ja tässä on tulokset. Puuttuu Parkas IF tuosta, eli online-tulospalvelun kautta, josta tämä tulosgrafiikka meillä tulee, niin siinä on joku mielenkiintoinen bugiduki nyt. Ja Piffen siitä puuttuu virallisissa tuloksissa täällä minunkin palvelimella on. Eli MS Parma, Parkas IF, Lynx, Rastikärhut, Tampereen Pyrintö, Kalevan Rasti, SK Pohjantähti, Helsingin Suunnistajat, SK Pohjantähti 2. Siinä on se oikea järjestys. Kyllä. Mutta nähtiinhän komea. Sianoja, Enlund, Mänkärä, Peltomäki, Harju, Laakso, Viita, Anttonen, taistelu ankkuriosuudella. Kyllä, mä peukun annan tuolle Niskaselle sinänsä ratamestarityöstä. Se oli kuitenkin, erot oli suuria välillä, mutta sitten se tiivistyi. Se nyt ei johtunut siitä, että olisi ollut niinku liian, että olisi joutu koko ajan porukassa. Ja sen takia näin tiivis kilpailu, vaan että hajonat niinku puri hyvin. Ja tältä näyttää nyt epävirallisesti, tästä puuttuu Piffenin pisteet, epävirallisesti tämän hetken tilanne. Viestiliigassa 3 osakilpailun jälkeen. Ja tästä kohta lähdetään siirtymään sitten kohti miesten kilpailua, jonka lähetys alkaa kello 11.10. Me otetaan tuosta Petterin kanssa vielä loppuklausuulit, joten pienten kaupallisten mainosten jälkeen yhteenvetoon. Markku, onko sä? Johannes, me ollaan synnyt uudestaan sardiineina. Silloin kun on, nyt käännetään taas. Juu. Aika nopea temposta menoo. Taas mennään. Juu, mitä sun piti sanoa? Mä unohdin, kun tässä on koko ajan tekemistä, että pysyn parven mukana. No niin jo. Joo, silloin ihmisenä ollessa tein muuta aika monta kertaa uuden vuoden lupauksen, että liiku enemmän, mutta aina se jäi. Kaiken voi korvata, paitsi elämän. Elä se. Pohjola Vakuutus. Elämää.
vaiheessa ollaan naisten sprinttiviesti takana. Kyllä me ollaan vieläkin ihan täpinöissä. Vieläkin tärää. Ja täytyy sanoa, että oikeassa oltiin. Oikeassa oltiin. Mielenkiintoinen kisa. Jännittävä sellainen naisten sprinttiviesti takana. Viestiliigan kolmas osakilpailu yhteistyössä Pohjolan vakuutuksen kanssa. Nyt tästä kun katsotaan, ankkuriosuus oli jännittävä. Alusta saakka koko ajan sattui ja tapahtui ensimmäisillä osuuksilla. Kurkata vähän, mitä miehet parinkymmenen minuutin päästä? No veikataan ihan turha yhtään mitään, mutta siitä mä oon ihan varma, että yhtä mielenkiintoinen ja hieno kisa tulee miehillekin. Me ei pidätellä kotiyleisöä siellä sen enempää eikä muitakaan, vaan lähdetään tästä katsomaan, kun Lahdessa taistelut jatkuu. Nyt ehtii käydä jääkaapilla, varttitunnin tauko ja sitten lähetys alkaa kello 11.10. Lahden sprinttiviesti Viestiliigan kolmas osakilpailu yhteisössä. Pohjolan vakuutus tätä Lahdesta silloin. Tervetuloa takaisin ISTV:n ja ruudun ääreen seuraamaan huippusuunnistusta. Markku. Johannes, me ollaan synnyt uudestaan vesinukkaeläiminä. Jäi sitten ne alpitkin väliin. Joo. Monta kertaa haaveli siitä, että käy alpeen. Silloin kun oli ihminen. No, mikä esti? Mikä milloinkin? Tuntuu tästä perspektiivistä vähän tekosyltä. Nyt kaduttaa kyllä. Kaiken voi korvata, paitsi elämän. Elä se. Pohjola Vakuutus. Elämää, elämää. Mistäköhän johtuu, että joulupukkikin jaksaa painaa vuodesta toiseen? Ehkä se johtuu siitä, että Santasportille on helppo tulla, treenaamaan ja oppimaan. Santasport on kansainvälinen hyvinvoinnin keskus ja intohimo on yhteinen kielemme. Ounasvaara on kotimme revontulten ja yöttömän yön auringon alla. Emme kuitenkaan ole metsässä, vaan eläväisen kaupungin ja arktisen eksotiikan risteyksessä. Ja itse asiassa, kun olet meillä, olet juuri silloin maailman keskipisteessä. Olemme mukana ihmisten elämässä vauvasta vaariin ja liikumme yhdessä kohti huippua ympäri vuoden. Luottamus ja sinnikkyys ovat osa meitä. Teemme asiat loppuun asti positiivisella asenteella, joka tarttuu. Intohimon tunnistaa siitä, että pienistä yksityiskohdista tulee todella merkityksellisiä. Meidän intohimomme tuntee, kuulee ja näkee. Se peilautuu silmistä. Asiakkaiden ja meidän. Me kehitämme ja kehitymme, sillä kukaan ei synny ammattilaiseksi. Haluamme olla luottamuksen arvoisia ja sitoudumme kaikkeen, mitä teemme. Sillä tavoitteemme on, että Santasport on Pohjois-Euroopan monipuolisin liikunnan, urheilun ja hyvinvointipalvelujen keskittymä. Yksin pääsee ehkä lujempaa, mutta yhdessä pääsee pidemmälle. Annoitko sinä kaikkesi tänään? Niin me kysymme itseltämme jokaisen päivän päätteeksi. Osaava on viestintäjärjestelmäpalvelu, joka tarjoaa kustannustehokkaan ja luotettavan välineen viestintään. Keskeisiä ominaisuuksia ovat hälytysten aktivointi, ryhmäpuhelut, tekstiviestit, pop-up-hälytykset, sähköpostin massajakelu, integraatiot ulkoisiin järjestelmiin ja tilannekuvan ylläpitäminen. Oppilaitoksessa on palohälytys, josta tieto välittyy automaattisesti infonäyttöihin, henkilökunnan tietokoneille ja puhelimiin sekä opiskelijoiden puhelimiin. Oppilaitoksen turva- ja kriisihenkilöstö saa tiedon heti. Sosiaalityöntekijä lähettää hälytyksen henkilöstölle omalta tietokoneelta, kun asiakas käyttäytyy uhkaavasti. Työkaverit tulevat nopeasti paikalle ja uhkaava tilanne saadaan hallintaan. Hälytys välittyy tarvittaessa myös vartioimisliikkeelle, jolloin saadaan vartija paikalle.
Yksin työskentelevä trukkikuski tekee hälytyksen rannekkeesta tehdasalueella ja kertoo tapaturmasta sekä saa apua paikalle. Samanaikaisesti tiedot tapahtumasta välittyvät eri tahoille automaattisesti. Yrityksen johtoryhmän jäsen joutuu vakavaan auto-onnettomuuteen ulkomaan työmatkalla. Toimitusjohtaja saa tiedon tapahtumasta ja kutsuu yrityksen kriisiryhmän välittömästi koolle Osaavan avulla. Osaava on helppo ottaa käyttöön, sillä investointeja laitteisiin ei tarvita.